Finnair on useasti valittu yhdeksi maailman parhaista lentoyhtiöistä. Tämä ei ole sattumaa, sillä joulupukin tinkimättömällä johtamistyylillä mikään yksityiskohta ei ole liian pieni tai vähäpätöinen joulupukin huomioitavaksi. Joulupukki on toisinaan vaativa johtaja, joka ei pelkää kertoa mielipidettään. Matkustajien viihtyvyys on lähellä joulupukin sydäntä. Hän viihtyy työn touhussa ja testasikin uudet penkit henkilökohtaisesti. Pukki oli täysin tyytyväinen vasta kun istuimet saatiin laskettua vaakatasoon, jotta matkustajat voisivat rentoutua kunnolla pitkillä lennoilla. Mikä tärkeintä, joulupukille on tärkeää olla henkilökohtaisesti läsnä. Ja siksi joulupukkia näkeekin usein eri reiteillä Finnairin lennoilla. Joulupukin viralliselle lentoyhtiölle ja Helsinki-Vantaan lentoasemalle jokainen päivä on kuin joulu.